Sir, niitä on liikaa! Tarvitaan lapujokea nopeasti sitten! Aamujalkaa! Dodi pojat, kuten näitte, nekronit ovat hyökänneet kimppuumme. Älä! Se on Nero! Lähetämme ryhmän linnoittamaan itäisen Rauniokaupungin, jota ne tulevat ilmeisesti käyttämään kulkutienä. Ne, jotka eivät halua mukaan, ottavat askeleen taaksepäin. Muuten, mun plasmakutter servokäsi on sitten asetettu liiketunnistukselle, niin että se ampuu kaiken mikä liikkuu. Mitä? Näin monta vapaaehtoista. Onpa hyvä juttu. Turvakaa alue! Dodi pojat, mulla on vähän kerrottavaa. Ja ensimmäinen ryhmä saa partioida täällä. Olen arponut ryhmän kuulujat ja tässä ne nyt sitten tulee. Gabriel. Ei! Timoteus. Miksain mä? Ei minä, ei minä, ei minä! Ja Tathar. Hei, missäs Timoteus on? Miten niin? Äsken se seurasi meitä. Hei, mikä tuolla on? Mitäs jos lähettäis pois täältä? Joo. Mikä ettei... Mikä siellä? Voi ei, ne on tuolla! Ne tappoi Gabrielin ja Timoteuksen! Missä? Tuolla noin! Nyt nopeasti! Te siellä, messiin! Minä ja Tata lähdetään pienelle kierrokselle. Mut ne on vielä siellä! No, poikaseni. Me mennään sinne. Ei todellakaan ole enää siellä. Wow! Mä en tiennytkään, et sä oot ennustaja, Scotti. Sillä täällä ei todellakaan ole mitään! Hiljaa! Jos ne ei oo täällä, niin missä helvetissä ne sitten oikein ovat? Mayday! Täällä Raunion vartiosto! Nekronit hyökkää! Niitä on satoja! Fiksuja leivänpahtimia. Mä biimaan ylös ja katon saako aikaa apujoukkoja. Ja menkää te sinne ja tappakaa ne nekrut. Selvä, selvä. Hei kaveri, piimatkaas mut ylös. Ei perkele. Ja me siis ajetaan tappaa noi kaikki. Kyllä. Joo. Ok, se on menoks. Vittu, ei kuollu! Miksi me ei saikin hoitaa näitä? Saat hoitaa ensi kerralla. Se niistä, lähdetään kaljolle. Vielä
Minä hoidan tämän. Hei, se on Necron Lord, älä nyt! Nodi. Kakkus, ei! Mä en jaksa tätä enää. Skotti, imma meet ylös. Hyvä pojat, unohditte sitten pistää tankkien teleportterit päälle. Voi vittu!